Katsotaan vielä alikyselyjä tällaisen toisen tehtävän kautta. Eli tehtävä on tämmöinen, kun näytä sellaiset pelipaikat, joille ei ole määritelty pelaajia. Ja jos puretaan hieman tätä tehtävää auki, niin nythän meillä on pelipaikkataulussa 5 pelipaikkaa. Ja sitten pelaajataulussa se pelipaikka viiteavain osoittaa, että millä pelipaikalla kyseiset pelaajat pelaavat. Ja nyt jos katsotaan tarkkaan tätä pelipaikkasaraketta, niin täällähän on ykköspelipaikalla on pelaaja, kakkospelipaikalla on pelaaja, kolmospelipaikalta löytyy ja vitospelipaikalta löytyy, mutta nelospelipaikalta, eli tuolta Power Forward-pelipaikalle ei löydy pelaajia. Joten tämä meidän tulos pitäisi olla siis Power Forward. Ja nyt jos lähdetään miettimään, että miten tällainen kysely tehdään, niin varmaan lähdetään liikkeelle siitä, että sanotaan select tähti from pelipaikka, koska pelipaikka tietoja meistä tarvitaan. Mä lyhennän sen pelipaikan vielä tuolleen PP:ksi. Mutta sitten kysymys kuuluukin, että miten me saadaan nyt ne pelipaikat, ne pelipaikat, joilla ei kukaan pelaa. Ja nythän, jos käännetään tämä asia toisinpäin, niin sellaiset pelipaikat, joilla joku pelaa, niin ne täytyisi jättää tulosjoukosta pois. Ja tuommoinen kysely, eli näytä pelipaikat, joilla joku pelaa, niin se on hyvin helppo tehdä. Se itse asiassa on tyyliä select pelipaikka from pelaaja. Ja siinähän se itse asiassa onkin. Eli näytä kaikki pelipaikat pelaajataulusta. Jos toi suoritetaan, niin sieltähän tulee 1, 1, 2, 3, 5, 5, 5. Ja nythän siis tämä, jos me yhdistetään kaksi kyselyä sillä tavalla, että tehdään toista alikysely, niin tämä idea on yksinkertainen, eli select tähti from pelipaikka, näytä kaikki sellaiset pelipaikat, missä pelipaikka, eli perusavain, ei kuulu siihen joukkoon, joka on haettu pelaajataulusta, eli pelaajien pelipaikoista. Eli nyt siis kysely select tähti from pelipaikka where pelipaikka not in select pelipaikka from pelaaja itse asiassa palauttaa juuri oikean tulosjoukon. Eli tämä on ihan oikea kysely tähän tilanteeseen. No tämä voisi tehdä itse asiassa toisellakin tavalla. Eli nyt vähän samantyyppinen ajatus kuin tässä. Niin siis jos vielä mietitään tämän kyselyn suoritusta, niin tähän suoritetaan tämä select pelipaikka from pelaaja ensiksi, joka palauttaa siis kaikkien pelaajien pelipaikkojen numerot, ja sen jälkeen suoritetaan tämä peruskysely, mihin ei oteta niitä rivien mukaan, joilla on pelaaja. Sama juttu voitaisiin siis toteuttaa hieman eri tavalla niin sanotulla exists-kyselyllä, ja sama idea, where not exists. Ja nyt tämä exists-kyselyhän palauttaa, jos se palauttaa mitä tahansa, se palauttaa jotain, niin silloin exists ja alikysely on totta, ja muussa tapauksessa, jos se palauttaa tyhjän tulosjoukon, niin se on epätotta. Ja nyt tässä tilanteessahan meidän täytyy se exists alikysely kytkeä tähän pääkyselyyn. Eli me itse asiassa sanotaan, että select pelipaikka from pelaaja where pelaajataulun pelipaikka on yhtä kuin pelipaikkataulun pelipaikka. Ja nyt huomatkaa, että tämä PP täällä niin tarkoittaa tämän pääkyselyn pelipaikkataulua. Eli nyt jokaiselle pääkyselyn käsittelemälle riville, eli ensimmäisessä tapauksessa riville 1, niin suoritetaan tämä alikysely, jossa tutkitaan, että pelaako sillä pelipaikalla 1 yhtään pelaajaa. Ja jos pelaa, niin silloin sitä ykkösriviä ei oteta mukaan. Sitten seuraavaksi käsitellään kakkosta ja tutkitaan alikyselyllä, että pelaako pelipaikalla 2 yhtään pelaajaa. Ja jos ei pelaa taas, niin ei oteta sitä kyseistä pelipaikkaa mukaan tulosjoukkoon. No nelosta käsiteltäessähän meillä oli tilanne, että nelosella ei pelannut ketään, jolloin tämä palauttaa tyhjän joukon. Ja silloin se nelosrivi otetaan taas mukaan, koska täällä meillä on not exists. Ja nyt, koska tämä exist-alikyselyn luonne on sellainen, että sillä mitä palautetaan ei ole mitään merkitystä, niin tässä käyttää monesti tätä select 1 korostamaan sitä alikyselyn luonnetta. Tämä palauttaa ihan täsmälleen samaan tulokseen kuin
tuo meidän ensimmäinen kysely. Ja periaatteessa tämä sama juttuhan voitaisiin tehdä myös vielä liitoksilla, eli silloin meidän täytyisi varmaan ottaa ulkoliitosta, pelipaikasta ja pelaajasta ja sitten vähän tutkia, että tota niin, onko siinä liitettävässä pelaajataulussa itse asiassa mitään. Mutta se on ehkä toinen juttu sitten. Lopetetaan tämä tähän.